Hyvä. Joo, hyvää iltapäivää puolestani ja koitetaan pysyä hereillä kahvitaukoon asti. Eli asiakasvalintojen edessä onko tietoa, onko valinnan varaa? No, johon voisi tämän aamupäivän aikaisemman keskustelun pohjalta vastata, että ei ole ehkä tietoa ja ei ole ehkä valinnan varaa. Mutta syvennetään vähän asiaa. Mä oon tällä hetkellä tosiaan Sydänliitossa ja potilaan näkökulmasta tässä puhumassa. Ja siitä on aika vaikea puhua, jollei ole niitä potilaiden kokemuksia. Mekin tietenkin kaikki tässä salissa omaamme jokainen jonkinlaisen potilaan kokemuksen. Mutta mulla oli semmoinen mahdollisuus meidän sydänpiirien ammattilaisten avulla niin kerätä meidän sydänyhdistysten aktiivit innostui asiasta ja he suorastaan innolla järjestivät tämmöisiä työpajoja ja lähtivät miettimään ja keskustelemaan valinnanvapaudesta, mikä musta se jo sinänsä osoitti, että tämä on tärkeä asia, eli ollaan itse asiassa ihan oikealla asialla. Ja oikeastaan tein tämän esityksen nimenomaan heidän kommenttiensa pohjalta. Ja tietenkin he ovat sydänsairaita, eli osa meidän terveyspalvelujen käyttäjiä, mutta he ovat pitkäaikaissairaita ja käyttäneet ja käyttävät edelleen paljon terveyspalveluita. Rajasin tämän tosiaan terveyspalveluihin enkä puhu yhtään sosiaalipalveluista. Ne työpajoissa ensin miettivät, että tiedetäänkö valinnan mahdollisuudesta. Se on ensimmäinen asia, kun lähdetään valitsemaan, tietää, mistä voi valita. Sen jälkeen he pohti sitä, että millä perusteella he valitsevat, minkälaisia hyötyjä he näkevät tällä valinnanvapaudella on, minkälaisia etuisuuksia ja mitkä sen tavoitteet on. Ja sen jälkeen vähän summaan sitä tämmöiseksi asiakaskeskeiseksi valinnanvapaudeksi. Ensimmäisenä nämä suoria kommentteja näistä työpajoista. Kohtuullisesti tiedettiin terveysaseman valintamahdollisuudesta. Se tuli tuossa aikaisemminkin jo esille. Erikoissairaanhoidon valinnasta ei ollut riittävästi tietoa. Iäkkäällä väestöllä ei välttämättä riittävästi tietoa. Ja sitten ehkä yleisesti oli tämmöisiä kommentteja, että miltään näiltä osa-alueilta ei ole tietoa. Ja sitten toisaalta oli myös sitä ajattelua, että tietoa on olemassa, mutta onko ihmisillä kiinnostusta siihen tietoon, eli onko motivaatiota tähän jakamiseen tai valinnanvapauteen, kohtaako tämä tieto tarvitsijan ja onko se tieto ymmärretty. Eli sen tiedon sisältöön liittyviä asioita. Sitten he lähti miettimään terveyspalvelujen valintaa, millä perusteella he itse valitsevat terveyspalvelut. Ja ensimmäisenä mä luokittelin vähän niitä, koska niitä vastauksia tuli todella paljon, niin tämmöisiin henkilökohtaisiin asiakkaan preferensseihin, joita nyt on arvot, asenteet, kokemukset, merkitykset. Minulla olisi itse asiassa tunne siitä, millä valitsee. Sieltä keskeisiä asioita, mitä he mainitsivat, on asiantuntijan perusteella, eli arvostettiin asiantuntemusta, eli se on yksi keskeinen arvo. Sitten tuli äsken puhuttiin maineesta, niin puskaradio. Puskaradio on yksi peruste valita, mitä puhutaan palveluista. Sitten oli tämmöinen asia, että isommissa sairaaloissa on parempi hoito. Se tuli useampaan kertaan. Joku tämmöinen ajatus siitä, että mitä isompi organisaatio, niin sitä parempi hoito olisi. Sitten oli arvona nämä lähipalvelut, eli palvelut on lähellä. Ja myös oli se, että kaikki ei todellakaan halua valita. Se ei ole jokaisen juttu. Eli on oikeus myös valita ei-valitseminen.
Sitten valittiin myös niin kuin tämän yksilön ominaisuudet vaikuttaa siihen valintaan, eli ikä. Kommenttina oli esimerkiksi tällainen, että kyllä järjestelmä on niin monimutkainen viidakko. Esimerkiksi vanhuksen voi olla erittäin vaikea valita. Sitten sairaus oli yksi. Silloin kun on oikein sairas, niin silloin ei mieti mihin menee. Toimintakyky on sellaisia, jotka ei pysty kuntonsa vuoksi tekemään valintaa, ei vain jaksa. Eli toimintakyky on iso asia. Fyysinen tai psyykkinen toimintakyky. Valita voi, jos hankkii tietoa, eli se tieto tuli tässäkin kohtaa vahvasti. Jollakin tuli vakuutustulotaso ja myös koulutuksellinen tieto. Keskeisinä tuli esille palvelun tarjontatekijät. Palvelun laatu, lähinnä koettu laatu, jonotusaika, hinta, etäisyys, saavutettavuus. Näistä ehkä palvelujen laadusta esimerkkinä taas tämä ajatus siitä, että lääkärihoito on tasokkaampaa tietotaitotasoltansa isommissa sairaaloissa. Lääkärin mukaan, eli hyvä tai huono lääkäri, missä on hyvä palvelutarjonta, mihin pääsee nopeasti, hoitoon pääsy on ykkössijalla, ja hinta tuli esille esimerkiksi niin, että kuulin, että hoitopaikan voi valita. Esteeksi nousi matkakustannuksista korvaaminen vain lähimpään hoitopaikkaan. Etäisyys oli tässäkin aika merkittävä, eli asuinpaikan mukaan ja lähelle halutaan mennä. Eli se saavutettavuus ja palvelut lähellä. Sitten oli tämmöisiä palvelujen taustatekijöitä, kuten viihtyvyys ja hyvä kohtelu ja asiointiapu ja niin edelleen. Siellä oli hyvää palvelua, oli ystävällisiä ihmisiä, saa apua ja tukea käytännön asioissa, puhelimeen vastataan ja selitetään asiat sinne, missä saa hyviä neuvoja ja ohjeita. Sitten tuli itse asiassa paljon sellaisia asioita, tai sellaisia ihmisiä, jotka eivät voineet tähän vastata, millä perusteella he valitsisivat, koska he kokivat, että ei ole valinnanvapautta. Eli ei ole mahdollisuutta valita. Ja itse asiassa siinä mietin, että onko julkisella puolella hoitopaikkavalinnoissa niin olemassa ihan todellista valinnanvapautta, vaan olisi edelleen tämmöinen vähän näennäinen asia. Ja tuli kommentteja, että asiat sanellaan valmiiksi. Pitäisi olla valinnanvapaus, mutta ei ole valinnanvapautta. Ja ei voi vaikuttaa asiaan, vaikka sitä erityisesti pyytäisikin. Mutta ne, jotka valitsee tai ajattelevat valitsevansa tai kokevat voimansa valita, niin nimenomaan tämmöisessä lähellä, ja sitten sinne, minne pääsee, eli tämä jono ja sitten tämmöinen koettu laatu ja muiden kokemukset on se, millä se valinta sitten tehtäisiin. Sitten nämä on niitä tavoitteita, mitä me toimijat ja lainlaatijat ja suunnitelmien tekijät ollaan kirjattu tämän tyyppisiä asioita. Nostaa palvelujen laatua valinnanvapaudella, lisätä tätä aktiivista potilaan roolia, sitoutumista, luottamusta, lisätä päätöksentekoon osallistumisen sitouttaminen, potilaan sitouttaminen hoitoon. Ja muutostarpeiden tunnistaminen valinnanvapauden kautta ja tämän järjestelmäkeskeisyydestä asiakaskeskeisyyteen siirtymisen.
Varmaan muitakin löytyy kustannuksista, äsken puhuttiin. Nekin voisi tähän ehkä yhdeksi tavoitteeksi ainakin joku listata. Mutta potilaat tunnisti tämän tyyppisiä, aika samoja itse asiassa, kun niitä katsoin. Eli syntyisikö valinnan kautta hyvä kautta parempi hoitosuhde? Olen semmoista ajatellut. Tämä on tärkeää, että potilaalle tulee hyvä mieli, jos hänen toiveitaan noudatetaan. Hoidon laatu paranee, kun potilas voi valita laadukkaan hoitopaikan. Voisi mennä yksityispuolelle suoraan asiantuntijalle. Luottohoitoon lisääntyy, kun voi itse valita hoitopaikan. Tärkeää on se, että voi valita hoitopaikan läheltä omaisiaan. Voi olla, että lapset asuu kauempana ja haluaakin päästä lähelle läheisiänsä. Tässä yhteydessä myös tämä lomapaikkakunnan hoitopaikan valinta tuotiin esille. Eli tämmöisiä etuja sydänsairastuneet tunnisti. No mitä haittoja he tunnisti hoitopolun tai valinnanvapaudella? Ensimmäisenä tuli tämmöinen hoitopolun ja kuntoutuksen jatkuvuus, ei silloin toteudu, ja pohtivat, että tuleeko tietokatkoja ja väliinputoajia. Se on totta, että tieto ei välttämättä meillä siirry vielä siellä kovin hyvin. Että tämä on varmasti olemassa tällainen uhka. Kustannukset, eli he miettivät sitä, että kun asiakas satsaa rahaa, niin hän odottaa vastinetta siltä palvelulta ja vastaavatko sitten nämä siihen satsatut rahat hänen omia odotuksiansa. Matkakulujen lisääntymistä pohdittiin, että juuri jos tältä lähialueelta palvelut karkaa sinne kaupunkiin, niin sinnehän sitten pitää matkustaa. Uuteen paikkaan kun mennään, jos valitaan, niin ei ole potilashistoriaa, eli joutuu lähteen alusta kertomaan sen oman asiansa aina uudestaan. Niin se voi olla tämmöisen paikan vaihtamisen haitta. Menevätkö palvelut kauemmas kotoa? Valinnat voi myös mennä väärin, kun ei tiedä maallikkona, mikä on hyvä valinta. Eli pitäisi olla tietoa sinne valinnan taakse. Se myös, että sen valinnan kanssa voi jäädä yksin. Se on varmaan sellainen valinnanvapauden tarkoitus ei ole jättää sitä palloa pelkästään sille potilaalle, että hän vastaa yksin, mihin hän menee. Terveysasemien valinta voi hiljentää joitakin ja toiset taas kuormittuu. Siitä me kuultiin jo joku Ruotsin esimerkki. Potilaat toivoo tiedotusta kehitettävän, tietoa, se nousi todella monessa kohdassa. He toivovat hoitojonojen lyhentämistä. He toivovat sitä, että potilaan ääni tulisi kuuluviin. Asiointi olisi helpompaa. Kuunneltaisiin ensin potilasta ennen kuin tehdään päätöksiä. Valinnanvapaus koskisi myös jatkohoitopaikkoja. Se tuli useammassa. Ja enemmän tietoa hoitopaikkojen tarjonnasta ja tietoa, mitä sana valinnanvapaus oikeasti tarkoittaa. Mikä sen sisältö on. Tieto tuli tosi paljon sieltä esille ja siitä muutama sana tähän loppuun. Tämä on yksi lainaus suunnitellussa sydäntoimenpiteessä olleelta potilaalta, työikäiseltä herralta. Ja kertoo siitä, että kun me annetaan potilaalle tietoa ja informaatiota, niin kuinka vaikeata se on ottaa vastaan akuutissa vaiheessa. Eli ikään kuin on ikkuna, jota vähän sen aukaisee ja sinne jotain sisälle pääsee. Vaikka siellä toinen osapuoli kuinka paljon kertoisi. Nyt mentiin jo yli yhden. Mites täällä mennään takaisin? No, ei me näköjään mennäkään. Miteskö se tolla?
Hyppäsin yhden kalvon ohi. Tää. Joo, eli tieto on asiakkaalle valinnan edellytys. Ja tästä ehkä erityisesti toivoisin sitä, että näiden potilaiden ja asiakkaiden kokemusten käyttöä tämän valinnanvapauden kehittämisessä, kun me nyt yhdessä sitä mietimme, niin millä tavalla me näitä potilaita esimerkiksi voitaisiin ottaa tähän työhön mukaan. Meillä on paljon kokemusasiantuntijoita ynnä muuta. Että järjestöilläkin varmaan tässä oma roolinsa voisi olla. Sitten ihan muutama kehittämisasia. Valinnanvapaus ei kauheasti vielä näy hoitoketjussa. Senhän pitäisi olla siellä sisällä. Kilpailusta, markkinoinnista on puhuttu. Jollakin oli sitä pelkoa, että jos meillä kovasti markkinointi lisääntyy, mainonta lisääntyy, niin meillä pitäisi ehkä olla jonkinlaiset pelisäännöt terveyspalvelujen markkinoinnissa. Terveyspalvelujen ostaminenhan ei ole ihan sama asia kuin ostaisi pakastimen, vaan siinä on vähän erilaisesta valinnasta kysymys. Se on erilainen ja hyvin merkittävä valinta ihmiselle, sairaalle ihmiselle. Ja tasapuoliset mahdollisuudet ja kyky käyttää valinnanvapautta. Se on varmasti hyvin merkittävä. Ja mitä tämmöistä, jossakin kohtaa varmaan semmoista tietyn tyyppistä palveluohjausta tarvitaan niille ihmisille, jotka ei kykene tekemään välttämättä valintoja. Mutta olennainen asia on se, että se on siellä hoitosuhteessa mukana se valinta. Valinnanvapauden laajentamista toivottiin vähän kysymysmerkillä. Se on pohtimisen arvoinen asia. Ja sitten ehkä kaikkein tärkeimpänä niin se potilassuhde, ammattilaisen potilaan välinen suhde. Siinä se tieto välittyy. Tieto ei ole pelkästään sitä, että me annetaan joku läpyske ihmiselle käteen tai katson netistä, vaan se on siellä hoitosuhteessa, siellä vuorovaikutuksessa. Asiakaslähtöinen valinnanvapaus, se on myös työskentelytavan muutos sille ammattilaiselle. Se on muutos sille potilaalle, mutta se on myös muutos sille ammattilaiselle. Että se asia otetaan siinä yhdessä esille. Se on aktiivista tiedon tarjoamista ja tukea sille asiakkaalle siinä hoitosuhteessa. Tämä ehkä tässä. Kiitoksia. Kiitoksia. Nyt olisi mahdollisuus yhteen kahteen kysymykseen. Kommentti, olkaa hyvä. Sieltä voisi ottaa vaikka nyt tämä Suomessa terveyspalvelujen asiakkaalle vähän tietoa oikeuksista valita, mikä avuksi. Mitä sitten suosittelisitte? No, tietysti lisää tietoa. Pitää olla joku taho, mistä sitä tietoa saa, mutta mitä tässä voisi olla apuna? No, mun mielestä se itse asiassa koko se tiedon miettiminen olisi sellainen haaste, että mikä se tiedon sisältö pitäisi olla ja toisaalta sitten se tiedon antamisen tapa. Et tietoa toivotaan, mutta hyvin harva pystyy niinku tarkentamaan sitä, että mitä se tieto oikeasti on. Sitten tämä ensimmäinen kysymys tuolla, että tässä nyt pyydetään kaikkia puheenvuoropitäjiä vastaan, mutta jos nyt aloittaisit tässä ja katsotaan sitten, että kuinka moni ehti ennen tämän tilaisuuden päättymistä vastaan, että mitä asiakaskeskeisyys parhaimmillaan olisi verrattuna järjestelmäkeskeisyyteen? No, se olisi vuorovaikutusta ja sitä, että siltä asiakas otetaan aktiivisesti mukaan. Se on tasapuolista, tasaveroista, tasa-arvoista vuorovaikutusta. No, mitäs muuta?
Joo, ole hyvä. Siellä on yksi ja täällä on toinen. Vihreä valopala on se. Aamulla jo puheenjohtajan kanssa keskusteltiin, mutta nämähän on nämä julkisesti rahoitetut terveyspalvelut, ne on verovaroilla rahoitettuja. Tuossa tänä aamuna Matti Apunen oman kutsumuksensa ja toimeksiantajansa mukaan kirjoitti Hesarissa kolumnia. Meillä on suhteellisen korkea veroaste tässä maassa ja onko sitä mietitty koskaan, että jos palvelut kenties saadaan tolkullisella hinnalla ja valinnanvapaus nostaa tyytyväisyyttä, niin parantaako se veronmaksumoraalia? Se on tämän hyvinvointijärjestelmän kannalta minusta yksi ihan olennainen kysymys, kun näyttää, että taivaanrannassa ei ole mitään muuta kuin pitkävartisella viitekkeellä leikkaamista ja niittämistä. Otetaan vielä tämä toinen kysymys tähän. Mä annan Annelle tämän. Joo, siis nopeana kommenttina tähän ensimmäiseen kysymykseen. Voi sanoa, että Englannissa on niin kuin pitkään ollut jo tämä niin kuin value for money ja sinne public spending, ja se on niin kuin pitää olla vastinetta sille verorahoitukselle. Ja oikeastaan haluaisin tuosta Englannin esimerkistä tuoda sitä, mitä siellä viimeisten vuosien aika nyt on tapahtunut, eli se asiakas on sinne tuotu siihen peiliksi. Eli miten ne markkinat toimii, täytyy tosiaan olla sen asiakkaan etujen mukaista, eikä niin kuin yksittäisten organisaatioiden intressit aja siinä sitten ohi. Ja paljon on myös tehty niin kuin yhteistyötä eri niin kuin järjestöjen kanssa, ja todella niin kuin sinne joka tasolle otettu asiakkaita mukaan palvelujen suunnittelemiseen ja kehittämiseen ja niiden arviointiin, ja se on ollut myös niin kuin merkittävä osa tätä kehityspolkua. Joo, kiitos. Tuli vähän yllättäen tämä mikrofoni. Mä mietin vähän sitä tiedotuksen, kenen sitä tietoa pitäisi nyt sitten toimittaa ja millä lailla. Mun nähdäkseni tämä valinnanvapaus liittyy ihan yleiseen yhteiskunnan muutokseen. Siihen, että ei ole enää tietoeliittiä, vaan me kaikki yhdessä luodaan jotain. Ja tavallaan se tietenkin liittyy nyt sähköistenkin välineiden kehittymiseen, mutta mä en sitä niin alleviivaisi. Vaan sitä, että meillä on ikään kuin tämmöinen yhteinen yhteiskuntaprojekti ja yhteinen sote-projekti. Ja siinä itse asiassa mä näen, että kaikilla on vastuu siitä tiedon jakamisesta tai siitä keskustelusta. Ja jollain lailla niin mua vähän pelottaa sitten, että jos mä otetaan semmoinen asenne, että joo, no nyt jollakulla on se vastuu, nyt tuolla on toi kansallinen, valtiollinen toimija ja niiden pitää nyt ne tuottaa kaikille tasavertaisesti yhtenäistä tietoa. Siis totta kai meidän pitää tuottaa vaikka THL:ssä tietopohjaa, mutta itse asiassa se, niin kuin se valinnanvapaus, niin se on tämmöinen jatkuvasti kehittyvä yhteinen projekti, jossa meidän täytyy kaikkien ottaa vastuumme. Ja tosiasiassa minä näin sitten kansalaisjärjestöjen ja potilasjärjestöjen vastuun myöskin aika suurena tämän keskustelun virittämisessä ja ylläpitämisessä ja niin kuin juuri sen asiakaslähtöisyyden luomisessa. Sitten vielä kaksi kommenttia. Mä palaisin siihen oman puheenvuoroni siihen yhteen slaidiin, jossa kerroin, että meidän kyselyn perusteella 38% ammattilaisista perusterveydenhuollon työntekijöistä ja erikoissairaanhoidon lääkäreistä oli sitä mieltä, että heillä on riittävästi tietoa voidakseen kertoa tästä valinnanvapaudesta. Ja nyt tämä meidän tutkimushankkeessa yksi keskeinen niin kuin sellainen, ehkä sellainen pointti, mitä me halutaan myöskin selvittää, että se lähikontakti ammattilaisen kanssa, niin se on oikeastaan merkittävin hetki sen valinnanvapauden toteutumisen kannalta. Ja tämä tulos kertoo sen, että ainakin hyvin paljon meillä on tätä niin kuin tämmöistä yhteiskunnallista ajatusmaailman muutosta nimenomaan meidän ammattilaisten keskuudessa niin kuin tehtävä, että me saadaan se valinnanvapaus ihan oikeasti toteutumaan ja otetaan se asiakas ja potilas sinne täysvaltaiseksi miettimään oman elämänsä hallintaa sinne siellä järjestelmän piirissä. Tarja Honkalampi, kiitos tästä hyvästä esityksestä ja onnittelut Sydänliitolle, että olette lähtenyt kysymään tätä valinnanvapautta ja voimaannuttamaan niin kuin ihmisiä siihen, että heillä on niin kuin ääniä. Se on tärkeää, että he mitä sanoo, koska niin kuin, totta kai näin niin kuin
Pia-Maria sanoi, niin THL tekee ja muut viranomaiset näitä niin kuin virallisia juttuja. Mutta ihan yhtä tärkeää on se asiakkaan oma kokemus, eikä siinä ole niin kuin oikeaa tai väärää, vaan jos hän valitsee sen tietoisesti tai tiedostamattomasti sen lähiterveysaseman ja siellä tarvitsee vaikka tietoa matkakorvauksista, niin se on hänelle tärkeä ja hän on pyytänyt apua ja näin se pitää ollakin. Kiitos esityksestä. Nyt jos haluat kommentoida, niin ole hyvä. Joo, ihan vaan Pia-Marian kommenttiin, niin järjestöillä on ilman muuta roolinsa ja sitä kyllä toin esille, että se on tärkeä ja tunnistetaan se oma roolimme ja yhdessä tehdään tätä yhteistä työtä ja matka on varmaan pitkä ja se on hienoa, että me ollaan lähdetty liikkeelle, se on ilman muuta se ja tunnistamme sen järjestössä positiivisena asioina, että liikkeelle on lähdetty ja yhdessä nimenomaan tehdään ja tuodaan mielellään sitä kokemusta ja myös etsitään potilaita mahdollisesti organisaatioiden työryhmiin ja niin edelleen. Että ollaan todella käytettävissä siinä niin kuin mukana. Joo, kiitoksia. Nyt täytyy ohjelmassa todeta sen verran, että tilaisuuden järjestäjät eivät ehkä olleet täysin johdonmukaisia tätä ohjelmaa suunnitellessaan, koska nyt ohjelmassa on seuraavana kahvi ja jaloittelutauko. Tähän ei ole jätetty mitään valinnanvaraa. 20 minuuttia, palataan 20 yli tänne takaisin. Kahvi on samassa paikassa kuin aamulla ja lounas.